Siltala, kolme sopimusta. Näilläkö pitäis mennä? Homma itse pelaajas. Eikä tässä auta kun toivoo, että niitä putkahtella. Noni, täältä ne oli. Kiitoksia paljon. Hyvää kesää. Pitäisikö se jotain herkkuja vielä tai jotain tekemistä tähän? Suomalainen pöllipeli. Mä pidän tämmöstä tarvitsen. Ostan nyt hyvää lentopalloa. Tämmösen minä tarvitsin. Tässä on sulla hyvää lentopalloa. Tapsa! Tervetuloa Savoon! Yes! Tässä Tapsa, kun sinä on tuota mehtämiehiä, niin saisiko noista palmuista mitään energiaa tai hyödynnettyä niitä? No mä voisin tehdä ihan mitä vaan, mutta on sen verran harvinaisia täällä, etteikö heitä tuonne vähäisikin pysty. Mä veikkaan, että Allu on ihan samaa mieltä.